Jes, ja tällä videolla ollaan sulavan kick-offiin menossa. Se on siis tämmönen työpaikan tämmönen jokavuotinen aloitus, mihin kutsutaan aina työntekijät paikalle ja siellä sitten käydään työjuttuja lävitse. Itse tapahtumasta nyt ei tule pahemmin muuta kuin kuvia ja tämmöstä, koska se on aika paljon NDA:ta ja kaikkea muuta sen suuntaista, eli ne, mitä tapahtuu siellä, niin ne jää aina työntekijöiden tietoa eikä muiden, ennen kuin sitten on kaikki julkista tietoa, mutta ei siitä sen enempää. Normimatka oli Helsinkiin, junalla mentiin. Sitten kun päästiin Helsinkiin, niin sieltä sitten kamat hotellille. Siellä sitten rauhoituttiin hetkeksi ja sen jälkeen käytiin hakemassa ruokaa ja käytiin syömässä ja tällä kertaa olin siis yksin liikkeellä. Kun oli kaupoilla käyty ja ihmetelty kylän maisemia, niin sitten olikin hotellilla oleilua ja vähän siinä töitä ohessa ja näin päin pois. Ja sitten kun oli itse työpäivä, eli nyt ollaan perjantaissa, niin lähdettiin jo aamusta varhain liikenteeseen. Lähdettiin metrolla kohti Espoota, siellä oli semmonen paikka kuin Hanasaari. Sinne mentiin aamutuimaan ja siellä sitten vietettiin työpäivä. Sitten kello olikin jo 4 iltapäivällä ja sieltä sitten matkustettiin kukin omalla tavallamme takaisin kohti keskustaa ja kukin kohti kotia ja näin päin pois. Itse pomppasin hotellille ja sieltä sitten pikasuihkun kautta syömään ja vähän valokuvaamaan ja videokuvaamaan paikallisia nähtävyyksiä, niitäkin jopa muutama löytyy. Ja sitten kun oltiin rauhoituttu yhden iltaolusen äärellä Helsingin meren rannassa, niin olikin aika kävellä takaisin kohti hotellia ja katsoa siinä telkkaria ja tehdä vähän töitä ja näin päin pois. Sitten ollaankin jo viimeisessä päivässä, eli lauantaissa. Juna lähti jo siinä 11:30 aikaa aamulla, eli siinä nyt ei kauaa kerinyt tehdä mitään erikoista aamupalaa. Hotellihuone kuntoon, kamat kasaan ja sitten kohti kotia. Eikä matkakaan nyt ollut mitään. Se on normaalia junassa istumista ja pyllyn puuduttamista niin sanotusti, mutta se kuuluu siihen matkustamiseen. Siinä oli työpäivä niin sanotusti Helsingissä, tai no mentiin myös Helsingin kylttien ohi, eli käytiin Espoon puolella. Se oli semmoinen päivä, jatketaan pari viikon päästä uudestaan, se on sitten ihan asiakastyöpäivä. Katsotaan mitä silloin keksitään. Mutta joo. Tämmöistä tällä kertaa ja kohti uusia videoita.